Hyvää iltapäivää yleisö ja tervetuloa kuuntelemaan Akavan erityisalojen ja Viesti ry:n keskustelutilaisuutta Totuus uhattuna, miten toimittajasta tuli lobbari. Eli tänään me keskustellaan siitä, voiko julkiseen tiedonvälitykseen luottaa. Tällä hetkellä ja yleensäkin olemme tottuneet tietysti siihen, että seuraamme uutisia ja media on meille erittäin tärkeä väline, mistä me saadaan tietoa maailmasta, mutta nyt myös yhä enemmän yritykset ja organisaatiot on aktivoituneet siinä, että he kertovat itse omasta toiminnastaan ja yritykset panostavat viestintään. Usein viestintä ja media onkin vähän napit vastakkain, ollaan vähän eri puolilla, mutta toisaalta siinä on myös paljon samaa ja nykyään sitä myös paljon yhdistetään. Eli kun työelämä muuttuu, niin myös pystytään erilaisia ammattialoja yhdistämään. Yksi elävä esimerkki siitä on meidän juontajamme Peter Nyman, joka on ammatiltaan sekä journalisti että viestinnän asiantuntija ja viestintäyrittäjä. Mitenkäs se onnistuu? Se on äärimmäisen skitsofre. Oikeastaan se ei ole, koska me eletään vähän tämmöisen niin hybridien aikakaudessa. Ja pikemminkin se on kyse siitä, että niin kun jos sä koet olevasi tai luulet olevasi niin ammatti-ihminen ja sulla on erilaisia rooleja joka päivä jopa, niin sun on pakko yrittää pitää nämä roolit itsellään niin kuin erillään toinen toisistaan. Ja samalla tavalla kuin toimittaja joutuu jollain tavalla katsomaan vähän, miten suhtautuu erilaisiin keisseihin suhteessa myös omiin mielenkiinnon kohteisiin tai taipumuksiin tai poliittisiin näkökulmiin ja vastaavaa. Että jos on ammattilainen ihminen, niin pitää voida luottaa siihen, että sä pystyt pitämään asiat erillään. Jos tulee ongelma, niin siinä tilanteessa sun pitää suoraan sanoa, että sä jäävät itsesi ulos. Mä en näe tässä, että tässä ei ole mitään niin magiaa tai mystiikkaa tai mitään sellaista, mitä me ehkä meidän alalla joskus halutaan nähdä. Semmoista vähän niin kuin elämää korkeampaa niin kuin hienoa voimaa, joka sitten rakentaa sellaisia kauhean tiukkoja bokseja, raja-aitoja. Niin mä en nyt näe niissä sen kummempaa. Eli ei kannata jämähtää kuplan sisälle. Ei, ja yöunia ei ole niin kuin menetetty, että se on. Mutta pitää siis olla dialogissa itsensä kanssa, että on tietoinen tilanteesta ja keskustelee itsensä kanssa, että missä mennään ja mikä se haaste on. Hyvä. Seuratkaa keskustelua ja osallistukaa Twitterissä hashtagillä Totuus uhattuna. Ja Akavan erityisalat löytyy nimellä Aivan erityinen ja Viesti ry löytyy nimellä Viesti ry. Elikkä osallistukaa keskusteluun. Peter Nyman, saat jatkaa tästä ja esittää seuraavat kysymykset ja esitellä seuraavat vieraat. Kiitos siinä. Okei, hyvä. Mennään paneelissa. Tässä on niin paljon nyt porukkaa eri puolilta tätä historian varrella rakennettua raja-aitaa. Tässä on aika kovat paikat. Valitkaa tarkoin, mitä sanotte, arvon panelistit. Tervetuloa lavalle. Mikael Jungner tulti just Mikaelin Segwayllä sillan yli toisesta paneelista. Tervetuloa. Jes, saat ottaa Mikael oman paikkasi tuolla alhaalla. Tuolilla Riku Rantala, niin Mikael siis totta kai viestintätoimisto, Kreabin toimitusjohtaja, hyvin monimuotoinen ammattitausta. Riku Rantala, toimittaja, tuottaja, seikkailija, tervetuloa. Mies taannoisen hiihtoskandaalin takana, siitä se ponnahti sitten liikkeelle. Sanna Ukkola, Ylen toimittaja ja Aamu-TV:n juontaja, tervetuloa. Ja Sannakin on nähnyt vähän poliitikko äitinsäkin kautta muun muassa, nähnyt vähän sitä, miten journalistiikka ja joku toinen puoli asioista yhdistyy, jossa usein on vähän vastakkaat. Ja puolisonsa totta kai myös. Aivan. Hei, Eeva Lehtimäki, Ellunkanojen viestinnän tekijä. Yes. Nainen, joka teki juuri tämän, josta nyt puhutaan. Hän jätti journalistiikan sellaisenaan ja siirtyi viestinnän puolelle, mutta näyttää olevan ihan tasapainoisessa henkisessä tilassa kuitenkin. Älä vielä sano. Katsotaan, mitä suusta tulee. Tämä oli silmänlumetta vaan. Ja Heta Koski, Viesti ry:n puheenjohtaja ja tiedottaja, eli järjestävän organisaation edustaja tässä tapauksessa. Tervetuloa. Niin, se vielä jatkaa ehkä siitä alustavasta puheenvuorostani, että itselleni ainakin myös tämä kahden maailman yhdistäminen, se on niin kuin älyllisesti, inhimillisesti aika dynaaminen asia. Ja siinä näkee paljon sellaista, mitä ei näkisi pelkästään toiselta puolelta tätä keksittyä tai aikoinaan kehiteltyä raja-aitaa. Mutta
Mennään suoraan tähän asiaan. Trendi tällä hetkellä on selvästi se, että porukka niin valuu ikään kuin journalistiikan puolelta viestinnän puolelle. Hyvin paljon sen takia, että perinteinen journalistiikan puoli ei pysty tarjoamaan niitä työpaikkoja samalla tavalla kuin aikaisemmin. Niin miten trendi noin Kreabin toimitusjohtaja, miten sä Mikael näet tämän itse siirtymään sellaisena trendinä? No tämä on kaksijakoinen. Ensinnäkin on tosi sääli, että kaupallisen median varsinkin ansaintalogiikka on sillä rikki, että sieltä alalta on häipynyt jopa miljardi euroa vuositasolla, mikä tarkoittaa vähemmän markkinoinnin ammattilaisia, vähemmän se on niin kuin sääli, ja mä oon täysin varma, että se tulee korjautumaan, että tämä on väliaikainen. Se positiivinen juttu on se, että nämä lukuisat toimittajat, niin kuin nyt Eeva tai meille Kreabille Tommi Manninen, heiluta kättä, niin mä väitän, että nämä pitkällä journalistit muuttaa enemmän näitä yrityksiä, joihin he tulee tai joille he työtä tekee, kuin mitä nämä yritykset muuttaa heitä. Eli tavallaan niin kuin nämä journalistiset periaatteet alkaa lyödä läpi tässä kaupallisessa yritysmaailmassa, ja se on hyvä asia. Ja miksi näin, minkä takia tämä muutos tapahtuu siihen suuntaan eikä päinvastaiseen? Sen takia, että maailmasta on tullut hirveän läpinäkyvä sosiaalinen media, tarkoittaa sitä, että kuluttajat on tosi tarkkoja siitä, että heidän kauppakumppaninsa noudattaa eettisiä sääntöjä. Ja tavallaan tämä niin kuin ensin pakotti yritykset kiinnostumaan luonnonsuojelusta, kehitysmaiden työntekijöiden oikeuksista ja totta kai kaikesta muusta säällisestä. Ja musta tuntuu, että sen alku ikään kuin pakollisen politiikan jälkeen ne ihan tosissaan innostui tästä, koska mun havaintojen mukaan aika moni toimitusjohtaja nimenomaan haluaa olla eettisesti ylpeä omasta firmastaan. Se on aika hyvä pointti. Ikään kuin se niin kuin eetos, jolla niin kuin journalistit on työskennellyt aikaisemmin, niin se alkaa jo olla normi myös niin kuin ihan pakostakin yhtiöiden maailmassa. Voisi nyt romanttisesti sanoa. Okay. Voisi sanoa, että ehkä tämän kovan teollisen ajan aikana, kun yritykset hiukan niin kuin joutui sinne pimeän puolelle, ja sitten ne heräs, että nyt ne haluaakin sinne valon puolelle, niin nämä muutamat journalistit on tullut ikään kuin taluttamaan näitä yrityksiä sinne valon puolelle. Tämä on kaunis kuva. Kiitos tästä messiaanisesta johdatuksesta. Riku, sama kysymys. Miten sinä, joka itsekin yhdistää näitä kahta asiaa, tämä trendi valuminen yhdeltä puolelta toiselle puolelle, niin miten sinä näet sen? No mulla se on siinä mielessä helppoa, että mullahan on oma media. Eli sekin on hyvin moderni niin kuin digitalisaation tuote. Nimenomaan se on nykyaikaa. Kaikilla on tietysti siihen mahdollisuutta, kaikilla journalisteilla he joutuu noudattamaan jonkinlaista lojaliteettia heidän työnantajaan kohtaan. Mulla ei tarvitse tehdä sitä, koska mun täytyy olla vain lojaali itselleni. Ja onko se vaikeaa muuten? Se itselleen ei se ole, koska kysymys on loppujen lopuksi siitä, kun aamulla herää, katsoo itsensä peiliin, kehtaako katsoo, onko tehnyt asiat oikein. Siitä mun mielestä on kuitenkin lopulta kysymys, oli kumpi tahansa viestiä tai journalisti. Meille se on tarkoittanut sitä, että me ollaan haluttu tehdä sellaisia asioita, jotka oikeuttaa sen meidän työn muussa mielessä. Esimerkiksi sen, että me pyöritään osakeyhtiötä, joka kuitenkin tavoittelee voittoa. Me halutaan tehdä myös yhteiskunnallisia asioita. Kuten vaikkapa tuoreempana, just eilen meidät palkittiin vuoden uhkarokkeimpina yrittäjinä Startup Refugees, turvapaikanhakijoiden yrittäjyysverkoston ansiosta. Ja siinä on, ajatelkaa, tuhansia ihmisiä mukana, vapaaehtoisia, jotka haluaa auttaa omalla työllään, omalla esimerkillään, ja 10 firmaa perustettu, 26 ihmistä saanut duunia alle vuodessa. Mutta tämä on nyt tämmöinen niin myyttinen, ikään kuin tabumainen ristiriita ja yhdistelmä siitä, että on yhtiö, joka haluaa tuottaa voittoa, ja samalla on jonkunnäköinen ikään kuin journalistinen eetos, jonka mukaan tehdään objektiivisuuteen pyrkivää työtä. Niin, voisi sanoa, että ihan normaali lehti, joka myy ilmoituksia tai TV-kanava, sehän on myös samassa ristiriidassa niin kuin sinällään kaikkiaan. Mutta näetkö sinä sinun omassa niin kuin siinä mikroympäristössä mitään ongelmaa sille sitten? Niin, tuo on hyvä kysymys. Monestihan on nostettu esille vaikkapa maakuntalehtien, kuinka lähellä he ovat vaikka paikallisia osuuskauppoja tai mitä vastaavia muita isoja mainostajia ja kuinka paljon uskalletaan puuttua asioihin. Mikael aika hyvin toi mun mielestä esille tuossa monta tärkeää pointtia, ja mä väitän, että tämä avoimuus tulee vaan kasvamaan, ja kaikki tulevaisuuden tutkijat, joita me ollaan Docventurisessa tai Marventurisen tietokirjayhteydessä haastellut, on sitä samaa mieltä, eli avoimuus lisääntyy, se on välttämätöntä. Sanna, sinä ainoana tässä paneelissa nyt edustat onneksi sitä kuitenkin edelleen puhdasta perinteistä journalistiikkaa. Sano nyt jotain, joka joko päästää meidät pahasta tai sitten joka päinvastoin laittaa meidät tiukalle tämän asian ympärille.
No, aika valoisalta näytti nyt tämä teidän näkemys asiasta. Mikael Jungner on puhunut hyvin toisin joskus aikoinaan 2012, jolloin hän on kyseenalaistanut vahvasti tätä journalistien roolia ja puhunut kirjurijournalismista, jotka ottaa PR-toimistojen agendan semmoisenaan vastaan. Ja oot ollut huolestunut siitä. Joku niin kuin liian laiskaa nyt oot journalismia. tavallaan vaihtanut toiselle puolelle, niin nyt tätä ongelmaa ei enää ole niinkö? Hän on valaistunut. Niin se lainaus taas mennä näin, että maailmassa yhä harvempi ihminen saa palkkaa siitä, että etsii totuutta, ja yhä useampi saa palkkaa siitä, että manipuloi totuutta. Ja se taisi olla aikaisemmin jo 2000, se oli silloin kun mä olin Ylellä. Mutta se mikä tässä välissä... sen jälkeen 2012 helmikuussa? Se mikä tässä välissä on mun mielestä muuttunut on se, että tavallaan niin kuin kansalaiset on ottanut tämän koko vuorovaikutuksen omakseen, että tässä se manipulaatio ei vaan toimi, että se on niin kuin turha syytää rahaa siihen manipulaatioon, koska se ei tässä koko ajan avautua, se ei toimi. Ja se on ollut semmoinen game changer. Mutta oletko itse muuttanut kuitenkin niin kuin näkökannan siinä vuosien varrella? Onko ajatuksessasi tapahtunut jotain? No on tapahtunut niin kuin paljon asioita, että mun usko markkinatalouteen on noussut huikeasti ja myös usko siihen, että tavallaan niin kuin kaupallisesti voidaan tehdä hyviä asioita, niin sekin on niin kuin vahvistunut. Mutta se, mikä on kyllä säilynyt, on se, että on tosi tärkeää, että joku taho saa rahaa pelkästään sen takia, että etsii sitä totuutta, koska niin harvasta tekee. Ja jos sanoo yhden hyvän esimerkin, mikä se ongelma tällä hetkellä on, Englanti syöksyy tähän Brexittiin, ja se keskustelu ennen sitä Brexittiä oli aika luokatonta, ja yksi iso syypää tähän kaikkeen on BBC, joka sen sijaan, että se olisi lähtenyt etsiin totuutta, niin se otti jonkun ihme tämmöisen puolueettoman roolin ja jakoi näitä päättömiä puheenvuoroja molemmille osapuolille. Ja se oli tosi iso ongelma, että BBC tavallaan luopui siitä. Mutta toki myös lehdistö aika voimakkaasti. Suomessa on nyt täsmälleen sama ongelma itse asiassa Yleisradiolta. Koska Yleisradio, mä en tiedä miksi, mutta puolitoista sitten Yleisradio lopetti sen ikään kuin totuuden etsimisen vaikkapa maahanmuutossa. Ja Ylestä tuli tämmöinen ihme, että tulkaa tänne kaikki puhumaan, mitä sylkisuuhun tuo. Kaikenlaista natsia pyörii siellä Pasilan studioilla. Ja ne saa vapaasti niin kuin puhua ja Yle on vaan kädet pystyssä. Ja hei, mä sanon, tasapuolinen. Nyt kun alkaa jotenkin niin kuin energiataso nousee, niin mä sanon tässä vaiheessa ja kortisolitaso kehossa alkaa nousta. Mä sanon tässä vaiheessa jo, että joo, saatte puheenvuoron. Meillä on mikit yleisöjoukossa, että jaetaan sitten. Saatte vastata näihin. Tässä eturivi jo kiehuu päästä asiaan kimppuun. Mutta hei Sanna, semmoinen kysymys vaan, että niin, pitääkö se paikkaansa se, että niin kuin Mikaelin mainostama journalismi, joka kuitenkin edustaa sitä ikään kuin puhtaampaa totuuden etsimistä, niin tekeekö se liian laiskaa työtä välillä ja ottaa tiedotteet ja muut sellaisenaan? Ollaanko me journalistit itsekin vähän niin kuin lepsyjä siinä? Joo, ja tätähän on tutkittukin. Laura Juntunen tutki tämmöisessä mediaa koskevassa tutkimuksessa aikoinaan just tätä tiedotteiden siteraamista, ja se taisi olla 3. ihan valtakunnallisista nettilehdistä, jotka siterasi tiedotteita suunnilleen semmoisenaan. Ja sitten kun tätä paneelia tausotin, niin kyselin noilta mun tuttavilta, jotka on tiedotusalalla, niin sanovat, että se on hyvin yleistä. Että Hesari ja Yle ei kuulemma tee sitä niinkään, mutta että hyvinkin vaikutusvaltaiset tutkittiin joku Turun Sanomien numero, yksi Turun Sanomien numero, 45% tästä yhdestä numerosta oli joko tiedotteita tai viestintätoimistokamaa, ja se oli aika iso luku. Tämä on siis tosi hurja luku. Miten se voi olla mahdollista? 45%. Kuulekaa, tähän selittyy myös sillä, että puhutaan resurssipulasta, ei ole rahaa enää, ei ole toimittajia tarpeeksi siellä toimituksessa tekemässä työtä, että löytyy ikään kuin rationaalinen selitys, ainakin näin on helppo selittää se, vaikka se ei olisi totuus. Mutta voiko tämän sanoa myös niin päin, että meillä on ehkä aika ammattitaitoisia viestinnän tekijöitä ja tiedottajia tällä hetkellä, eli ne tekee ihan hyvää duunia. Totta kai siinä toisessa päässä on se, että toimituksissa on entistä vähemmän väkeä, eli tavallaan siellä ei sitten enää soitella uutisten perään, eli jos se tiedote on hyvä, niin se lätkästään nettiin, koska on kiire saada se juttu nopeasti ulos. Ja resurssit ovat vähäisiä. Kyllä. Niin samaan aikaan, jos miljardi lähtee journalismista vuositasolla, niin markkinoinnista lähtee. Markkinoinnista miljardia, siis osa mainostoimistolta, osa mediasta, mutta koko kakusta miljardi vuositasolla. Mutta samaan aikaan niin, markkinointi nousee. Viestintä nousee enemmän kuin mikään muu ala Kyllä. Suomessa. Et jos 0,5% on PKT, niin se taisi olla 4,9% viime vuonna, 9% toissa vuonna viestintäalan nousu. Ja samaan aikaan journalismi rapautuu käsiin. Eli
onhan siinä selkeä epäsuhta. Hyvä, jatketaan tätä kierrosta, mutta hei, vedetään tää loppuun. Eeva Lehtimäki, sä oot kuitenkin nyt tuoreeltaan siirtynyt Maikkarilta politiikan toimittajana Ellun kanoihin viestinnän ammattilaiseksi. Sano tähän nyt niin kuin näin tuoreeltaan, että miltä se niin kuin tuntuu, ihan näin niin kuin henkisesti? No, voi käyttää samaa termiä kuin sinä, että kyllä mä yöni on nukkunut hyvin, mutta on se ihan eri ammatti. Mutta ei tullut likainen olo siis tai mitään semmoista? No ei, että esimerkiksi siinä vaiheessa, kun toi Taru Tuinen mua rekrytoi Ellunkanoihin töihin, niin se oli tavallaan sellainen prosessi, jossa mä olin miettinyt jo ehkä muutaman vuoden, että mä oon sen ikäinen, että voisiko oppia jotain vielä uutta, voisiko oppia uuden ammatin. Ja te tavallaan tuli sellaiseen sopivaan saumaan ja samaan aikaan mä olin aika ihan suoraan sanoen kyllästynyt suomalaiseen politiikkaan, jonka se kipupiste oli se 2015 Stubbin hallituksen loppuvaiheet, jossa meillä on hihittelevä pääministeri kaatamassa omia hallituksensa hankkeita. Ja mä mietin, että nyt mä oon niin kuin tätä lajia nähnyt ihan tarpeeksi. Ja oliko se klikkaus ihan, se oli vielä se viimeinen niin kuin niitti? No se oli se viimeinen Okei. niitti ja tavallaan siihen kohtaan tuli tämä mahdollisuus kokeilla jotain ihan uutta, oppia uusi ammatti. Ja muun muassa siinä vaiheessa, kun me käytiin näitä työpaikkaneuvotteluja, niin Taru muun muassa näytti mulle listan, että minkä tyyppisiä asiakkaita ja duuneja siellä on tarjolla. Ja siinä ei ainakaan mulla niin kuin Mutta mikään... anna esimerkki, minkälaisia duuneja siellä oli sitten, mitä sulle esiteltiin? No siellä oli yrityksiä, siellä oli järjestöjä, siellähän tehdään sparrausta, siellä tehdään tiedotteita. Mä esimerkiksi aika paljon itse tällä hetkellä esiintymisvalmennan ihmisiä, eli taustani takia, että kun mä oon tehnyt haastatteluja, ollut televisiossa töissä, niin ehkä mulla on jotain Ja hei, se siihen on hauskaa. annettavaa. Tämähän on yksi tämmöinen asia se, että sä oot niin kuin toimittaja, siirryt tuonne viestinnän puolelle, sparraat ihmisiä pärjäämään toimittajien edessä. Miltä niin kuin se tuntuu taas? Onko siinä mitään ristiriitaa? Ei siinä ole ristiriitaa, koska toisaalta suomalainen media olisi mielenkiintoisempaa, jos meillä olisi enempi yritysjohtajia, joilla olisi mielenkiintoista sanottavaa, ne olisi avoimia, ne uskaltaisi tulla mediaan, koska meillä on hirveän suppea joukko ihmisiä, jotka käy esimerkiksi yhteiskuntakeskustelua. Mutta Ja Eeva, anteeksi, mutta samalla sä kuitenkin opetat niitä myös siinä, että miten ei saa mennä toimittajan loukkuun ja vastaavaa. Opetan, Joo, kyllä. mutta onko se niinku fair deal vaan, että se on ihan kiva, että nekin oppii pelin säännöt, vai onko siinä jotain, annat sä aseet niinku väärin käsiin? Vähän haastetta niille toimittajillekin, että tehkää sitten työnne hyvin, tekee että sitä siellä on myös hyvää. vastapuoli valmistautunut. Mutta enempihän mä opetan tavallaan myös sitä, että olkaa nopeita, vastatkaa avoimesti. Kun se toimittaja soikkaa, niin älkää menkö niin kuin komeroon nyyhkyttää ja odottakaa 2 tuntia ennen kuin vastataan. Eli puhutaan myös siitä, että miten se media toimii ja miten siellä on niin kuin nopea tahti ja miten nopeasti sit pitää myös niin kuin toimittajia ottaa yhteyttä. Joo, tunnistan tämän, se on ihan mielenkiintoinen yhdistelmä tämä kenttä, että nähdään molempia puolia Mutta itse asiassa. Peter, hei, Mutta mieti joo. miten tylsä uutisviikko olisi ollut, jos Eeva olisi prepannut Apteekkariliiton varapuheenjohtaja. Niin aivan, joo. Tässä on toki niin kuin molemmat puolensa, joo. Hei, mutta ja Heta ei ollut vielä äänessä, mutta itse asiassa kommentoi joku, mä kysyin Eevalta, että tuliko niinku likainen olo, niin Heta vaan kääntyi ja sanoi, että mitä sanoit? No come Hei, on. come on. Hei come on, joo. Eli Hetakin on päässyt jo niin kuin kommentoimaan. Hei, päätetään tämä ikään kuin alkukierros vielä Hetan puheenvuorolla siitä, että miten sä nyt sitten näet, jotka edustaa koko tämän viestinnän kentän sen puolen edustajia ja sinne tulee sitten journalisteja ja muuta valuu Joo. sun laariin. Joo, ja mulla ei ole ainakaan ollenkaan likainen olo. Mä olen tehnyt koko työurani viestintäalalla ja tässä nyt vähän ikävästi niin kun edelleenkin on vallalla sellainen käsitys, että ei oikein ymmärretä, että mitä se viestijän työ oikeasti on. Että se ei ole sitä manipulointia, se ei ole totuuden vääristelyä. Mutta kyllä sitä tapahtuu kuitenkin siis. Ainakin houkutus on suuri. Varmaan aika useinkin, jos ollaan rehellisiä. No mä en ole ihan samaa mieltä siitä, että niin kuin totuutta vääristelemällä, niin sille ei voi päästä kovin pitkälle. Et kaiken niin kuin viestinnän lähtökohta yrityksen toiminnassa, niin täytyyhän siellä olla se totuus taustalla. Niistä niin kuin valheista jää kyllä kiinni, ennemmin tai myöhemmin. No se pitää Siinä on nykyään esimerkiksi varmaan paikkaansa. Joo. Tapaus Volkswagen on hyvä esimerkki, että sitten kun tehdään päin persettä asiat, niin kyllä siitä kiinni jää ja sitten lasku on aika suolainen. Ja tänä päivänä ainakin ollaan niin läpivalastuneita digitaalisesti. Mutta hei, semmoinen homma, tähän väliin otetaan yksi äänestyskierros. Teillä on lappuja joko takapuolen alla tai jo valmiiksi sylissä, punaista ja vihreää. Otetaan tällainen harjoittelukierros. Tämä nyt iso kysymys siitä, että onko niinku totuus yhteiskunnassamme uhattuna, kun kerran toimittajia siirtyy tällä tavalla siihen ikään kuin perinteisesti vastapuolen leiriin. Vai päinvastoin voisi kuvitella, että rakentaako se kuitenkin parempaa viestinnällistä maailmaa. Eli vihreä, sanotaan nyt näin päin, että vihreä, jos totuus on uhattuna, se menee vähän väärinpäin, mutta otetaan niin. Punainen,
jos ei ole uhkaa. Tämä haastaa myös älyllisesti meidät. No tämä on aika 50-60 Aika kuitenkin. tasasta. Kuka nappaa kommentin tähän tulokseen? Mikael eka. Yksi tulokulma. Jos katsoo, mitä on tapahtunut Yhdysvalloissa presidentinvaaleissa, itse asiassa myös Suomessa ja Englannissa, josta jo puhuttiin, niin vaikuttaa valitettavasti siltä, että ihmisiä se totuus kiinnostaa vähemmän kuin hyvä tarina. Eli on paljon esimerkkejä vaikkapa päättäjistä, jotka ovat tietoisesti valehdelleet ja ihmiset tietää, että heille valehtelee, mutta ihmiset eivät välitä. No Brexit. Ja toisinpäin. Esimerkiksi Suomesta ei löydy yhtäkään kaupallisesti kannattavaa firmaa, joka työkseen niin kun selvittäisi, onko joku totta vai ei. Meillä on tämä yksi nettisaitti, joka sai jonkun Bonnierin palkinnon, mutta kun mä siellä kävin, niin siellä on ollut about 1 kommentti 2 kuukauteen. Okay. Eli se ei niin kuin lennä. Mun mielestä kaikki tämä vaan tarkoittaa sitä, että hyvä tarina kiinnostaa ihmisiä enemmän kuin totuus. Kuulostaa ihan modernissa mediassa striimin yleisön lukumäärältä, että meillä on mahtavaa tehdä tästä suora striimiä tähän hyvää. Katsotaan, se oli 20 katsojaa tunnin aikana, ihan jees. Kun perinteisellä TV-ohjelmalla on 600 000, niin Tähän bisnesjuttuun, niin pakko tuoda esille meidän Dog Ventures-sarjassa syksyllä saa ensi-iltansa syyskuun alussa keskiviikkoisin, niin meidän muistaakseni toinen leffa on hieno dokkari Merchants of Doubt, jossa kuvaillaan sitä bisnestä, mikä vaikka Yhdysvalloissa on kuitenkin aika iso bisnes, ja kyllä se on totuuden manipulaatio. Siellä on tupakateollisuus, siellä on kemian teollisuus, lääketeollisuus, ja ilmastonmuutoksen kieltämisessä varsin suuri osa on esimerkiksi fossiilisten polttoaineiden firmojen ihan silkkaa, selvää manipulaatiota. Kyllä sitäkin bisnestä on. Ja se on toinen asia, että kuinka iso osa siitä Euroopassa on kuitenkin keskittynyt Brysseliin ja kuinka vähän sitä valuu tänne Suomeen, mutta toisaalta Brysselin lobbaus, se meihin vasta vaikuttaakin. mutta tämähän me tiedetään jo niin kuin antiikin Kreikassa, niin menestyneen poliittisen uran luominen edellytti ei niin kuin totuuden kertomista, vaan se, että miten vakuutat ihmiset. Eli ne on kaksi kuitenkin eri asiaa, koska se on vähän myös, totuus on vähän sellainen niin kuin ontologinen ongelmajuttu, että mikä nyt on sitten totuus. Sulla on niin kuin asiantuntija pro-ydinvoima, asiantuntija vastaan ydinvoima. Molemmat on niin kuin ikään kuin oikeassa. Ne voi perustella, että ne on oikeassa, mutta kuitenkin on sitä 80 astetta toisistaan erossa. Että mehän ei kannata mennä ehkä edes siihen, että haetaan totuus, vaan totuus voi olla niin kuin aika monimuotoinen. Sitä voi nähdä eri tavalla. Riippuu mitkä asiat sä nostat pöydälle. Kyllähän tavallaan lähtökohtaisesti journalismi pyrkii objektiivisuuteen ja pyrkii antamaan äänen kaikille mahdollisille näkökulmille. Niin, mutta se totuus voi olla kuitenkin niin kuin vaikea löytää, koska meidän on vaikea määritellä ihan jo filosofis-ontologisesti, mikä on totuus. Just se näin, on vaikea, totta kai. Ja taas viestintä haluaa jonkun tietyn viestin tuoda julkisuuteen, ja se viesti, vaikka ei suoranaista valehtelua tapahtuiskaan, niin kyllähän se jotain tiettyjä asioita tuodaan esille, korostetaan eri tavalla, Sanna, ja tiettyjä hei. asioita jätetään taas sitten Sanna, taustalle tai ei mutta korosteta. Mutta kyllähän me myöskin tiedetään se, että meillä on jokaisena journalistina omat fiilisjutut ja omat ideologit ja vastaavat, niin kyllähän se värittää myöskin meidän objektiivisuuteen pyrkimistä vai mitä? Myös siis journalistitkin ovat ihmisiä ja tekevät niin kuin Totta omista kai, mutta lähtökohdistaan journalisteilla on juttuja. kuitenkin ehkä tavallaan tämmöinen sisään rakennettu pyrkimys pyrkiä pitäisi siihen. ainakin, Ja pitäisi olla. ainakin, Hyvällä okei, journalistilla on. Ja esimerkiksi mä oon ollut politiikan toimittajana pitkään, niin kyllä mä nyt näkisin, että politiikan toimittajat on pyrkii siihen aika objektiiviseen Ellei raportointiin. tule Aika moni heistä ei edes äänestä. Ellei tule Just sen takia, puoluelehdestä. että se on ihan, ellei tule puoluelehdestä, joka on taas propagandaa. Ei se ole journalismia. Mun Sekin on, mielestä. joo. Puhuuko se nyt niin kuin lähituntumalla tai tiedolla, että puoluelehti on propagandaa? Puoluelehti näyttää sen oman puolueensa kautta. Se on tiedottamista samalla tavalla kuin mitä sä teet tällä hetkellä. Ei se ole objektiivista journalismia. Tämä on muuten hyvä kysymys itse asiassa. Kyllä mä sanon näin, että puhtaasti niin kuin assosioiden fiiliksen pohjalta, miten mä niin kuin tunnen sen, niin kyllä mäkin näkisin puoluelehden ensisijaisesti niin kuin tiedottamiskanavana kuin, mutta ei ehkä niin puhtaasti. Että totta kai siellä on journalisteja työssä, jotka yrittää ehkä tehdä journalistin työtä journalistin niin kuin työväline keinoa. Joo, mutta palkan maksaa puolue. Joo, totta Mutta kai. se on myöskin niin kuin nouseva trendi siinä mielessä, että mitä Riku sanoit siitä, että olet itse oma mediasi, niin entistä useammat yritykset pyrkii olemaan omia medioitaan, perustamaan omia medioitaan.
ja olemaan sille omalle kohderyhmälle Ja se siksi media. tätä tavallaan tämä keskustelua toimittajien ja viestinnän välillä käydään, koska tavallaan toimitukset on myös totta kai taloudellisessa kriisissä, mutta siellä on aika vahva identiteettikriisi esimerkiksi Rikun kaltaisten ihmisten takia, koska he voi olla omia medioita, on julkisuuden henkilöitä maailman pullollaan, jotka tavallaan täysin itse säätelee sitä, mitä he antaa julkisuuteen, ja he ovat paljon kiinnostavampia niin kuin sitä kautta. Ja tavallaan myös median tällainen niin kuin portinvartijan roolihan on murtumassa. Eli sen takia myös mediat hakee niitä uhkakuvia, on taloudellisia uhkia, ne kokee viestintätoimistot uhkaksi, ne kokee kansalaiset uhkaksi, koska he eivät pysty enää vaikuttamaan. He ei ole niitä, niin kuin, jotka luo sen keskustelun, tai he ei ole enää niitä portinvartijoita, niin kuin oli pitkään. Eli tavallaan medialla on myös hirveän suuri niin kuin tämmöinen identiteettikriisi käynnissä. Ja samaan aikaan tulee näitä tämmöisiä valeuutissivustoja, vihasivustoja Totta. nettiin, jotka näyttäytyy journalistisena, mutta ei ole mitään tekemistä journalismin kanssa. Samaan aikaan tulee sisältömarkkinointia ja kaupallista yhteistyötä. Media on mun nähdäkseni suuremmassa murroksessa kuin koskaan historiassa aikana. Varmaan, toki. Ja Hei, medialukutaito on niin kuin äärimmäisen tärkeä kansalaistaito. Mika se, että lyhyesti, niin mennään sitten yleensä. Tunnistatko journalismia? Siis historia mun mielestä kertoo, että tämä tämmöisen riippumattoman journalismin kausi Suomessa oli hemmetin lyhyt. Mä komppaan Eevaa siinä, että tavallaan sen merkitys päättyi siihen, kun journalismi ei enää ollut portinvartija. Mutta ennen sitä niin meillä oli siis 80-luvulla esimerkiksi Yleisradio lobbasi, että Maikkarille ei pidä antaa uutisia, koska kansainvälinen imperialismi tunkee Suomeen sitä kautta. Ja samaan aikaan Yle, Ben Zyskowicz on taas asiantuntija, aika voimakkaasti nosti tätä neuvostoihanuutta kansalaisten tietoisuuteen. Näin naapurissa. Ja sanotaan, ja sitten tuli 90-luvun alku, jolloin lähes koko media oli ajamassa Suomea Euroopan unioniin. Että sellainen niin kuin riippumattoman journalismin aika ehkä alkoi joskus 95, ja sitten se merkitys ehkä hiipui joskus 2012-2013. Joo, ei ollut puoluelehtiä juurikaan enää niin kuin aikaisemmassa voimissa. Se on hyvin lyhyt aika. Se ei ollut mikään pitkä aika tämä. Hei, mennään yleisökysymyksiin, mutta pitää sanoa tähän väliin vaan se, että kun aika paljon niin kuin paneeleja kolumneina, niin tässä on kuulkaa nyt yksi paneeli niin kuin pitkästä aikaa, mutta yksi niin kuin aika harvasta paneelista, jossa on aika paljon tämmöistä henkilökohtaista, tiedätkö, fiilistä pelissä. Tämä on aika hyvä. Energiataso on musta aika... Pääsee niin kuin actioniin ihan niin kuin oikeasti todenteolla. Mutta sen verran saa tästä vielä kommentoida ennen kuin otat yleisökysymyksiä, niin edelleenkin kuitenkin se, että jos me mietitään niin kuin viestiöiden työtä kokonaisuutena, niin aika pieni osa siitä varsinaisesta niin kuin yritysviestinnän duunista on loppujen lopuksi sitten niitä mediasuhteita ja tällaista niin kuin lehdistösuhteiden hoitamista ja brändijournalismia. Ja aika iso osa tapahtuu piilossa siellä organisaatiossa. Yritetään saada se organisaatio toimimaan paremmin. Yrityksen sisäisen viestinnän kehittämistä vastaan myös. Ja muu tällainen, mikä on äärimmäisen tärkeää. Eeva lyhyesti. Ihan nopeasti kysymys sulle niin kuin pitkäaikaisena viestinnän tekijänä. Miten sä koet sen, että tulee toimittajia entistä enemmän alalle, koska välillä tuntuu, että toimittajalle on vihaisia, jotka menee viestinnän puolelle, niin entiset kollegat vähän katsoo niin kuin nenänvartta pitkin, että hyppäsit pahan puolelle. Katsovatko sua muuten? Saatko kokea sen? No ei, aika vähän. Okay. Muutamat ihmiset toki niin kuin vähän ihmetteli sitä ratkaisua, mutta toisaalta taas viestijät on ärsytyneitä siitä, koska suurin osa viime aikoina isoista viestintäjohtajapaikoista, niin nehän on mennyt toimittajille. Eli toimittajat on kyllä aika niin kuin haluttua tavaraa niin kuin alalla. Nyt ne kommunistitoimittajat tulee vie meidänkin kapitalistien työpaikat. Hei, hyvä. Ette vie meidän töitä. No siis, mutta tietysti siinä on, mä ymmärrän sen, että se niin kuin saattaa ärsyttää, koska meillä on ihmisiä, jotka on kouluttautuneet nimenomaan organisaatioviestintään, jotka ei ole ehkä niin kuin haaveilleet, että on tämmöinen niin kuin ehkä vähän kärjistetysti, että ajatellaanko niin, että toimittajat oikeasti haluaisi olla kirjailijoita, ne ovat epäonnistuneita kirjailijoita ja niiden pitää tehdä sitten niin kuin lehtijuttuja ja sitten taas, että viestijät on sitten epäonnistuneita toimittajia, että ne oikeasti haluaisi tehdä niin kuin mahtavaa tutkivaa journalismia, niin ei se mene näin. On olemassa ihmisiä, jotka on kouluttautuneet nimenomaan organisaatioviestinnän asiantuntijoiksi. Ja siis se on ihan ok. Journalisteilla on paljon annettavaa viestintäalalle, mutta mä sanon tämän loppuun. Journalisteilla on paljon annettavaa viestintäalalle, mutta pitää tietää silloin, kun palkataan journalisteja, että minkä tyyppisiin tehtäviin heitä niin kuin mitä osaamista heiltä halutaan sinne organisaatioon. Yksi viestintätoimiston edustaja, ei mainita nimeä, mutta sanoi kerran, että mä en halua palkata toimittajia ollenkaan, koska ne ei osaa myydä. Ne on liian niin kuin, niiden se etiikka on toisella puolella. Hei, nyt päästetään peto irti. Yleisö, mies cowboy-hatussa keskellä. Sä oot ainakin viittoillut pitkään. Korottakaa käsiä, jos haluatte puheenvuoron. Mä yritän seurata sitten
Joo, pysyä kiitoksia. perässä. Aleksi Kariniemi tässä päivää. Mulla olisi kysely teille Ylen väelle. Toki Mikaelikin voisi entisenä Yle-miehenä kommentoida tätä. Mieleeni tuli tämä asia tästä objektiivisuudesta. Tässä viime aikoina on ollut noussut otsikoihin, kun tuli kauhea riita perussuomalaisten kanssa, että millaista monikulttuurisuutta Yle saa edistää, sitä alkuperäistä kirjasumuotoa vai heidän mielipidettään, niin se minun kysymys on, miten teillä on teidän organisaatiossa tätä itsekritiikkiä, jos joutuu kirjoittamaan epämiellyttäviä asioita, jotka menee sitä omaa ilmoitettua tavoitetta vastaan. Mutta antaa joku tämmöinen konkreettinen esimerkki, mitä se voisi olla? Tämä on tämä tulenpalava aihe, että miten täällä on rikollisuus meillä. Esim. Ruotsissa on ollut vähän jo sellaista puhetta, että poliisi ei saa kertoa asioista, jos ne menee heidän sosiaalidemokraattihallinnon tavoitteita vastaan. Voiko täällä Suomessa myös tapahtua sellaista Ylen taholta? Okei, no hyvä kysymys. Miten vastaatte tähän? Kuka ottaa kopin? Eikö voisi miettiä, että silloin kun mä siellä Ylessä olin, niin tavallaan tämä maahanmuutto ja siihen liittyvä ei ollut pinnalla. Että silloin puhuttiin kaiken maailman lautakasoista ja ihan muista asioista. Että on aika tuore ilmiö. Mutta noin yleisesti mä sanoisin, että Yleisradiossa on hyvin onnistunut se palomuuri sen ikään kuin omistajavallan ja politiikan ja sitten se journalismin välillä. Mutta se on samalla kun se toimii se palomuuri, niin se on sillä heikko, että se vaatii sen päätoimittajan todella niin kuin kirkasta silmää ja linjaa. Eli käytännössä voi sanoa, että Atte Jääskeläinen on se kuningaspultti, jossa ikään kuin Ylen riippumattomuus lepää. Nyt miten se käytännössä kannattaa tehdä, niin mun mielestä pitäisi yksittäiselle toimittajalle antaa liikkumavaraa ja luottaa siihen, että se kokonaisuus on tasapainoinen. No maahanmuuttohan on just varmasti yksi kaikkein vaikeimmista asioista tällä hetkellä yhteiskunnassa uutisoida, koska se herättää niin älyttömän vahvoja tunteita. Mä en ihan ymmärtänyt tuossa kysymyksestä, että mitä agendaa, mistä agendaa... Jos mä tulkitan näin, myös sitä siis, että onko olemassa tämmöisiä niin poliittisesti korrekteja NS-totuuksia, joita vastaan ei vaan voi niin kuin sanoa, vaikka se välttämättä ei olisi objektiivinen totuus. Ei mun mielestä kyllä enää tässä yhteiskunnassa ole. Tämä aihehan, esimerkiksi Yleisradiossa, niin meillä on perustettu ihan oma tavallaan työryhmänsä, toimittajaryhmä, joka seuraa maahanmuuttoa ja pyrkii mahdollisimman seurata hyviä puolia, huonoja puolia, hyvinkin monipuolisesti sitä aihetta. Ja siihen yritetään keskittyä, että se olisi mahdollisimman tasapuolista, koska jos se olisi tavallaan... Totuuskomissio. Jos me vaan niin yhdeltä kannalta uutisoitaisiin, niin siitä tulisi niin älytön häly, koska koko ajan tätä asiaa seurataan joka puolella niin valtavan suurella kiinnostuksella. Mutta hei, nappaa tästä vielä kiinni, että tämä nyt kritiikki, mikä esitettiin, että okei, siellä on kaiken näköiset joku natsit valloillaan, joita aikaisemmin ei päästy sinne puhumaan. Että jotenkin se niinku laatu ja se totuuden hakeminen niinku laadukkaasti, siitä on niinku Ylellä luovuttu ja siellä on kaiken näköistä hörhöt. Ketä natseja siellä on ollut? Ei, mutta näissä isoissa torikeskustelussa ja vastaan. Mä voin niinku kiteyttää. YK, kun Yleisradio haluaa olla vähän niin kuin YK, niin se on luopunut tästä kansan sivistystehtävästä. Ja mä voin sanoa, että se on niin kuin tuhon polku, mutta lyhyellä aikavälillä se voi totta kai tuntua fiksulta. Mutta liittyykö se juuri siihen, että sinne päästetään ikään kuin kritiikit ja kaiken näköiset äänet siis mä muistan yhden ainoa, mihin ehkä nyt tässä viitataan, on se, että kun meillä oli aamutelevisiossa oli tämmöinen Loldiers of Udin -niminen pelleryhmä, jotka sitten rupesi siellä riehumaan, niin sitten seuraavana maanantaina meillä oli nämä rajat kiinni ihmiset. Ja sehän sitten Yleisradio sanoi, että heitä olisi pitänyt tavallaan niin vastapainoksi näille Loldersseille. Heitä olisi pitänyt pystyä kyseenalaistamaan enemmän ja kysymään vaikeampia kysymyksiä. Tämä sanottiin sitten ihan ääneen. Joo, mutta se liittyy myös näihin suuriin näihin torikeskusteluihin, niihin lähetyksiin, jossa oli valtavasti porukkaa studiossa. Muistan ainakin, että silloin puhuttiin myös siitä, että hei, kauheita sköndää, ei näitä voi päästä tänne puhumaan tämmöistä. Miksi ne on valittu sinne, että vähän vastuuta Yleltä. Tämä oli se kritiikki, mikä esitettiin siitä. No mä oon ollut itse esimerkiksi juontamassa yhtä A-studiota, jossa oli sekä tämmöisiä ihmisiä, jotka piti näitä jotain rajat kiinni mielenosoituksia, että sitten tämmöisiä maahanmuuttoaktivisteja, jotka oli auttamassa maahanmuuttajia. Ja silloin tuli myös kritiikkiä tästä, että minkä takia me päästetään näitä rajat kiinni ihmisiä sinne studioon. Ja se oli se häly ennen, kun se lähetys oli tullut, mutta eihän siinä varsinaisessa lähetyksessä sitten ollut yhtään mitään
semmoista, Siis että se oli hyvin lähetys oli maltillinen karmea. keskustelu. Okei. Mä katsoin sen lähetyksen, se oli karmea. Siellä saa heittää mitä tahansa reikäpäisyyksiä ja toimittajat vaan siirtyi seuraavaan ilman, että ne olisi niinku tarttunut näihin. Mutta hei, vaan homma. Ai sen A-studion. Kuunnelkaa, hei. Me mennään vähän ehkä tässä nyt tämän kokonaisuusaiheen ulkopuolelle. Ei upota tähän nyt Yle-keskusteluun niin syvälle, mutta Mä taas sain sieltä ihan toisenlaista palautetta, että liikaa tartuttiin. Mutta hei, pointit tulivat sanotaan tarpeeksi selviksi. Tässä Riku, sä haluaisit kommentoida tämä myös. Tähän ihan lyhyesti vaan. Mä en ole uutistoimittajana toiminut pitkään aikaan enää, mutta ja nytkin Yleisradiolle tehdään ohjelmia 100% kotimaisena, riippumattomana, pienenä yhtiönä, indie-yhtiönä, mutta se ajan, mitä mä oon toiminut esimerkiksi Hesarissa rikostoimittajana, niin on aika paljon keloja siitä, että on jotain agendoja. Itsekin saatan ajatella, että Helsingin Sanomilla on jonkinlaisia agendoja, ainakin mun mielestä esimerkiksi NATOon liittyen, niin on aika tietyllä tavalla näkynyt mun mielestä heidän linjassaan se. Mutta se koskee pääkirjoituksia, se koskee niitä mielipidevaikuttajia, joita haastatellaan ja niin edelleen. Jo aikoinaan EU-äänestys. EU-äänestys on hyvä esimerkki, siihen lähti melkein koko media ja se oli mun mielestä ehkä vähän kyseenalainen ratkaisu, että kannattiko ihan näin astua niin vahvasti johonkin Saatiin kelkkaan. varmuus ainakin siitä, ettei kansa äänestä väärin. Se oli hyvä siinä mielessä. Se voi olla siinä, niin totta, mutta se mitä mä haluan sanoa on se, että mä en koskaan kokenut itse, että mä olisin millään tavalla joutunut minkälaisen painostuksen kohteeksi tai että millään tavalla olisi pyritty ajamaan yksittäisiä journalista. Mä luulen, että Sanna voi allekirjoittaa, että oli se monikulttuurisuus-sana. Sehän on osa suomalaista yhteiskuntaa ja siinä mielessä kuuluu sinne, mutta että oli se sana siellä mukana tai ei, niin se mitään ismiä on, siellä mitään helvetti monikulttuurisuuspalvonta, islamisaatiomenoja. Ja sitten kun tässä puhuttiin kommunistitoimittajista, niin mä haluan tuoda esille sen, että suurin osa toimittajista tutkimusten mukaan on konservatiivisia ihmisiä. Ja mun mielestä itse asiassa iso huoli suomalaisen journalismissa on se, että suurin osa toimittajista on korkeakoulutettuja. Hyvinvoivaa keskiluokkaa. Kuplassa elävää hyvinvoivaa keskiluokkaa. Ei ole mitään hölkäsepöläyksen hajuu siitä, minkälaista on köyhän suomalaisen elämä. Hei Riku, semmoinen homma vielä, pieni summaus omasta puolestaan tässä, että hyvä ehkä muistaa siitä, että koko tämän keskustelun siitä, mitä nämä firmat tekee, mitä nämä mediatalot tekee ja vastaavat, niin tässä on hirveän helppo vähän mystifioida ja glorifioida ja tehdä rakennelmista vähän niin kuin jännempiä, pyhempiä, maagisempia kuin mitä ne ihan arjessa käytännössä ovat. Toki se puoli on olemassa siellä, mutta tässä on helppo myös mennä vähän semmoisiin rakennelmiin, jotka välttämättä ei myöskään ole ihan konkreettista arkitodellisuutta. Lisää kysymyksiä yleisön joukosta. Kaksi naispuolista kysyjää takarivissä. Anu Pujola, hei. On tässä puhuttu siitä, että miten kirjoitetaan asioista. Mua kiinnostaisi se, että mistä asioista vaietaan. Nyt esimerkiksi Sahelin nälänhätä. Että olisiko teillä heittää sellaisia eettisiä, ekologisia kysymyksiä, mistä vaietaan? Ei kirjoiteta, ne ei päädy lehtiin tai uutisiin. Hei, sä sanoa, palautan vaan sen verran, että hyvä kysymys, mutta yritän vähän pysyä siinä aiheessa, että miten kun toimittajat siirtyy niin kuin viestinnän puolelle. Mä ymmärrän, että tämä on elintärkeä kysymys ja näin, mutta ettei hirveästi kadottaisi tästä pää niin kuin janasta muualle. Mutta jos joku haluaa kommentoida sitä lyhyesti, niin kommentoikaa. Ihan nopea kommentti, mikä liittyy viestintään, on TTIP, transatlanttinen vapaakauppasopimus. Et siinä on semmoinen aihe mun mielestä, mistä kyllä Suomen journalismi itse mukaan lukien on täysin pihalla, ja se liittyy osin myös siihen, että kaikki on salaista. Itse en kaikella kunnioituksella suomalaisia päättäjiä kohtaan, täälläkin heitä paljon näkee, en kyllä ihan luota, että he on täysin messissä siinä, että mihin siinä ollaan menossa. Eli siinä voisi Olisi kiva, että olisi mukana ihan firmojen puolelta, mutta myös riippumattomasti. Se on aika monimutkainen aihe myöskin, että 10 minuutin haastattelussa se on hyvin vaikea tavallaan käydä läpi. Semmoisia asioita, mistä mediassa ei juurikaan, jos olet huomannut, niin media hirveän harvoin arvostelee toisiaan journalistisin periaattein. Eli se on ikään kuin semmoinen tabu. Ja sitten maidon epäterveellisyydestä hyvin vähän ja harvoin mitään luetaan. Ja ehkä se mielenkiintoisin... Mitä, onko se epäterveellistä? En tiedä, mutta se on selkeästi semmoinen vähän... Niin kuin Suomessahan maito on vähän tabu. Okay. Ja sitten kolmas olisi tällainen vanhusseksi, että siihen harvoimmin törmää. Mutta jatketaan siitä. Ei jatketa siitä. Mutta muuten mä sanoisin, että Suomessa kyllä journalismi tarttuu niin kuin lähes kaikkeen. Et kysymys on pikemminkin, että joku saa sen idean kuin siitä, että olisi jotain tabuja. Eva. Eniten ehkä mä oon huolissaan siitä, että medioiden määrä vähenee tietyllä tapaa ja se yksipuolistuu ja sitten sisällöt on liikaa samanlaisia, koska toimituksethan seuraa todella tarkkaan. Niillä on tällaisia ohjelmia, algoritmeja, kun ne näkee, että Ilta-Sanomilla lähtee tietty koiravideo vetämään, niin saman tien Iltalehti tekee, MTV tekee, Hesari tekee, kohta Ylekin tekee. Eli sisällöt samankaltaistuu hirveän paljon ja se on tosi tylsää taas sitten median kuluttajan kannalta. Ja myös otsikot, niin kuin katso kuvat,
näkyy aika usein. Otsikot on aina Kyllä, samanlaiset. joo. Hei Siina, siellä, onko mitään Twitter-pöhinää? Mikrofoni, joo. Eli onko tämä niinku myös kiihdyttänyt keskustelua tuolla digitaalisella puolella? Joo. Tässä on siis oikein mielenkiintoista pöhinää Twitterissä. Siellä voi meitä seurata ja tosiaan Facebook-livestriimiä voi katsoa myös sitten tästä. Täällä on sellainen kysymys noussut esiin, että onko Suomessa oikeasti paljon lobbareita ja keitä he todella ovat? Ja mikä on nyt oikeastaan Mikä lobbari? on Ollaanko me kaikki lobbareita? lobbareita? Niin. Kuka haluaa napata nyt tästä vaikeasta aiheesta? No varmaan kaikkein vahvimmat lobbarit löytyy näistä työmarkkinajärjestöistä, mutta ne on niin itsestään selviä, että niitä ei ehkä edes koeta Mutta lobbareiksi. puhuttiin myös kansainvälisistä isoista yhtiöistä, jotka on jonkun tietyn markkinatuotteistuksen tai elinkeino, tai siis elintarvike tai savukkeet tai alkoholi tai mitä tahansa. Onko se toinen? Mä olin itse Microsoftin lobbarina ja kyllä se huomio siellä valitettavasti kääntyi niin kuin Brysseliin. Että hirveän vähän niin kuin Suomeen haluttiin mitään lopeta, koska valitettavasti Suomen merkitys näille kansainvälisille isoille yrityksille on suhteellisen vaatimaton. Mitä mieltä olette muuten? Tämmöisiä on Se esitetty. lisää. Tuollahan on Brysselissä on Otetaanko vielä toinen? lobbarirekisteri. Haluaisitteko Suomeen lobbarirekisteri? Joo. Okei, hei, otetaan sama syssy vielä. Pakollisen. Sama syssy. Joo, kyllä. Toinen täältä. Siinä. Toinen kysymys on, että mikä on viestinnän ja markkinoinnin ero? Onko niillä eroa? Okei. Heta. Menee tämmöiseksi niin kuin semantiikaksi tässä, tosi mielenkiintoiseksi, mutta joo, siis viestinnällä ja markkinoinnilla varmasti on eronsa ja yhtäläisyydensä. Siis markkinointihan menee hyvin lähelle sitten myyntiä puhtaasti, ja nykyään ajatellaan ehkä usein niinkin, että viestintäkin on loppujen lopuksi myyntiä. Jos tehdään yritysviestintää, yrityksellä on jotain tuotteita tai palveluita ja niitä pitäisi pystyä myymään asiakkaille. Mutta ei niiden välille voi yhtäläisyysmerkkiä kyllä piirtää. Että Vähän semmoinen veteen piirretty viiva, että kaikki mitä sä haluat vaikuttaa viestillä toiseen ihmiseen, sähän haluat markkinoida sun ajatusta. Tai tämä menee vähän vaikeeseen. joo. Jos niin ajattelee vähän toisin, niin tämä on yllättävän helppo. Markkinointi pyrkii vaikuttamaan siihen mielikuvaan, mikä esimerkiksi sun päässä on mun yrityksestä. Se on niin kuin markkinointia. Ja se viestintä on taas sitä vuorovaikutusta meidän keskellä, joka välillisesti tietenkin myös vaikuttaa siihen miessä olevaan. Ja siinä vuorovaikutuksessa kumpikin osapuoli saattaa ehkä markkinoida myös toinen toisille. Se on vähän niin kuin tanssia, että kun mä teen jotain Joo. ja sitten Sala vastaa ja näin, kun sen sijaan se Joo. brändivaikuttaminen on enemmän yksipuolista. Onko vielä? Yes, Okei, eipä muuta. palataan asiaan. Hei. Palataan Joo. asiaan ja Twitterissä tosiaan niin #totuus uhattuna. Yes. Hei, takana oli vielä toinen, ja sulla ei ollut mitään. Okei, Sebastian, anna sinne, jos saataisiin mikrofoni tuonne taakse. Hei, onko tästä eturivistä mitään? Onko kysymyksiä? Teillä on, Vastauksia enemmän. teillä On vaan vastauksia, ei kysymyksiä ollenkaan. Teillä on tosi hyvä keskustelu meneillään, kiitos siitä. Riku nosti esille, että media aika lailla lobbasi Suomea EU-hun. Nyt kun ollaan katsottu tämä Brexit-keskustelua, niin miten koette tämän julkisen tiedonvälityksen objektiivisuuden, että ennen Brexitia ja Brexitin jälkeen, niin tämä uutisointi, onko se teidän mielestä ollut objektiivista vai onko media jälleen kerran pelannut niin kuin EUn pussiin? Miten koette? Niin post-brexitaalinen depressio. Tästähän me tuossa aikaisemmin vähän sivuttiin päivän mittaan. Kuka haluaa ottaa kiinni tästä? Suorastuna mä en ole kotimaista keskustelua juurikaan seurannut, vaikka olet siihen kovasti yrittänyt yllyttää. Mutta kansainvälisesti niin mun mielestä ihan asiallisia artikkeleja, jotka on todella kyennyt pohtimaan sitä, mistä siinä koko Brexit-ilmiöstä on ollut kysymys. Ja siinä on ollut paljon muustakin kuin Euroopan unionista. Ja mun mielestä se havainto on ollut, että se on itse asiassa hyvinkin paljon muusta kuin Euroopan unionista ja Euroopan unionin ongelmista. Kysymys on vahvoista luokkayhteiskunnan sisäisistä rakenteellisista ongelmista ja ihmisten vahvasta kulttuuripessimismistä, joka on ehkä meidän ajalle muutenkin aika ominaista. Mutta että kotimaan journalismi tai kommentteihin mulle oikeastaan Eeva kannattaa. Mikael, joo. Eeva Mikael. Mun mielestä suomalainen media on nyt varsinkin jälkikäteen analysoinut ja tasapuolisesti ja tuonut näkökulmia esiin. Että se, missä suomalainen media epäonnistui, oli se, että meillä vietettiin iloisesti juhannusta, kun tehtiin eurooppalaisessa politiikassa ehkä yksi merkittävin
merkittävin ratkaisu ja meille ei ilmestynyt lehdet. Yle teki jotain lähetystä, mutta siinä vaiheessa kun se alkaa 10, niin me median heavy userit, me oltiin haettu se tieto suoraan hyvin tehdyistä ulkomaisista medioista. Mä katsoin suorana Cameronin eroilmoituksen, mä olin siinä vaiheessa lukenut jo Guardianin erinomaiset analyysit ja muuta ja suomalainen media oli aika nukuksissa. Jälkikäteen pääsi siihen rytmiin kiinni, mutta tavallaan me ei voida ajatella niin, että me pistetään luukut kiinni, suomalaiset poliitikot, suomalaiset mediat niin kuin täysin, vaikka on se juhannus, se pyhä Ja mä juhannus. muistan, kello oli 2.30 aamuyöstä ja katsoin BBC-saitilta siinä vaiheessa, kun mä näin, että Sunderland oli voittanut ylivoimaisemmin kuin odotettiin, Brexit ja Newcastle oli tiukempi kuin odotettiin, niin sitten mä laitoin luukun kiinni ja toivotin, että huonoa yötä, mennään nukkumaan. Kyllähän Yle näytti suoraa lähetystä sieltä Britanniasta koko yön. Mä itse asiassa lähdin suoraan sen Brexitin jälkeen pois Suomesta, joten en ole silleen, ja just tulin ihan tässä nyt toissapäivänä takaisin, en ole silleen suomalaista keskustelua seurannut niin intensiivisesti kuin muuten olisi. Mutta se, mihin mä kiinnitin huomiota, oli just kollegoiden, toimittajien nämä tämmöiset tunteen purkaukset sitten seuraavana aamuna sosiaalisessa mediassa. Ja siellä oli siis useampi kuin yksi, oli useampi kuin 2 tämmöistä kommenttia, että demokratia pois kansalaisilta, että kansanäänestyksen tulos oli väärä, mikä musta on niin toimittajalle aika hassu kommentti, että mä ymmärtäisin poliitikolle tai jollekin, mutta että toimittaja, joka raportoi sitten ehkä näistä asioista, niin aika vahva kanta poliittiseen kysymykseen. Ehkä se oli vähän rankempaa huumoria vaan. Ei se ollut ihan huumoria kyllä kaikilta. Lyhyesti, Mika. Musta tuntuu, että tässä suomalaisessa Brexit-analyysissä, ehkä myös kansainvälisessä, on hirveän vähän analysoitu sen englantilaisen median vaikutusta tähän koko prosessiin, koska se mediahan vaikutti huikeasti siihen lopputulokseen. Se on jäänyt jotenkin syrjään jostain syystä. Toinen juttu on se, että on tämä sopuli-ilmiö, että silloin kun tämä äänestystulos tuli, niin äärimmäisen harvassa itse asiassa ei ollut yhtään sellaista kolumnia tai vastaavaa, jos olisi kerrottu it's not going to happen, mikä on nyt se todennäköisin vaihtoehto, mutta silloin alussa ei tule edes mieleenkään. Ja sitten kolmas, joka mun mielestä on ehkä vähän niin kuin ollut myös ikävää, on se, että tämän EUn vastustajat sekä Englannissa että muutenkin, niin niitä on ehkä pyritty hiukan yksiviivaisesti leimaamaan typerämmäksi kuin mitä he oikeasti ovat. Et totta kai se oli paljon ongelmaa, mutta se ei ole ihan niin mustavalkoinen kuin miltä se näyttää. Tässä on paljon herätyksiä, mutta myös se, että hyvä esimerkki myös niin kuin viestinnällisen vaikuttamisen niin kuin tehokkuudesta on se, että just Brexitia käytännössä niin kuin kokonaisen vuosikymmenen ajan maalattiin kuvaa näistä tinahattupäisistä Brysselin byrokraateista ja vastaavaa, että se meni niin kuin viesti lopulta läpi. Hei, äänestää välillä. Otetaan muun muassa tämä tähän liittyen, että luotatko suomalaiseen mediaan? Jos luotat vihreää, tämä menee helpommin tällä kertaa, jos luotat vihreää, jos et luota punainen. Me ollaan niin kuin luottamusyhteiskunta. Suomi oikeasti tässä näkee ehkä pienoista koossa. Nyt tekin näytte vihreää, omat kalenterit, joo. Peter, musta tuntuu, että nämä kaikki 500 ihmistä ostaisi sulta useammankin käytetyn auton. Kiva, kiitos tästä. Onhan mä yritän olla luotettava. Hei, kysymyksiä. Jatketaan vielä yleisöjoukosta sieltä keskeltä takariviin. Moi kaikille, kiitos upeasta panelista. Tänne Suomi-areenan Poriin kerääntyy paljon mediaedustajia ja päättäjiä ja lobbareita. Niin millaista lobbausta täällä tapahtuu? Onko nämä tämmöiset lobbausfestarit? Se on muuten aika hyvä sana ja aika hyvä provokatiivinen kysymys. Onhan Suomi-areenan lobbausfestivaali vai mitä? Ainoa yhteiskunnallinen tämmöinen rock-lobbaus-tapahtuma. Niin kuin kunnolla. Niin mä jossain sanoin, että täällä Porissa kaikki 90-luvulla jollain lailla politiikan kanssa mukana olleet tyypit kerääntyy firmojensa piikkiin pitää hauskaa. Niin kuin lobbausta krapulassa koko viikko, se on niin kuin vakavammin tämä on niin kuin mun mielestä tämä on niin kuin lobbausta ilman agendaa. Täällä niin kuin heitellään ideoita, puhutaan avoimesti. Täällä jotenkin niin kuin sanotaan ja kokeillaan asioita, joita tulisi mieleenkään sanoa ja kokeilla Helsingissä. Ja se tekee tästä ainutlaatuisen, että täällä voi kuulla ministerinkin suusta sellaista niin kuin avointa pohdintaa. Tänään oltiin just Jari Lindströmiä kanssa keskustelemassa, niin ihan huikea kaveri, kun se on nyt täällä sitä tajunnan virtaansa avannut. Ja mä en usko, että se samaa tekisi Helsingissä. Eeva, kommentoi sä tätä Suomen vaikutusta niin kuin huulten liikkeisiin? Niin kuin missä mielessä? No sekä tämä niin kuin massiivinen lobbaus, Woodstock, mutta myös tämä, että täällä
tiedotus ja viestit ja puhe menee ihan eri tasolla kuin virallisesti Helsingissä? Varmaan Hyvässä ja menee, pahassa. mutta kyllä täälläkin sitten toisaalta on tätä tämmöistä puhemusakkia ihan riittäviä, että kyllä nämä keskustelut voisi olla vielä vähän räväkämpiä, tätä osallistujajoukkoa voisi vähän laajentaa, eli tavallaan vähän sitä eliittikuplaa, mitä tällä nyt ehkä on, niin sitä voisi vielä rikkoa. Eli nyt on tosi hienoa, että on tullut näitä tubettajia, startup-yrittäjiä, eli tämä niin kuin Suomi-areenakin menee vihdoin sitten 2000-luvulle. Mutta kyllähän täällä varmaan niin kuin lobataan, ihmisethän tapaa ja pörrää täällä keskenään ja varmaan tekevät jotain diilejä, sopivat sitten, jotka mahdollisesti toteutuu tai ei toteutu sitten Helsingissä. Ja Suomi-areenassa kaikki on niin kuin eliittikumppaneita, tämä on just semmoinen oma kupla. Onhan tämä jonkunlainen tällainen eliitti-Tinder-kohtaaminen. Sellainen kommentti, että ei pidä kaikkina niin kuin some-aikana ja vaikka on minkälaisia tindereitä ja välineitä, mutta niin kuin ei henkilökohtaisen kontaktin ja henkilökohtaisen suhteiden merkitystä niin ei pidä missään nimessä väheksyä. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että meillä olisi niitä hyvä veli- tai hyvä sisarverkostoja, vaan sitä, että ihmisten kanssa on sitten helpompi ehkä sinne Helsinkiin palatessa tai missä nyt sitten niitä bisneksiä hoitaakaan, niin helpompi ottaa yhteyttä, kun on jo jonkunnäköinen kontakti luotu, tavattu jossain vähän epävirallisemmissa merkeissä. Varmasti näinkin. Tuo oli erinomainen heitto tuo lobbausfestarilta. Tuosta Miikkailin pointista, että voi heittää hurjempiakin ideoita. Mä heitän nyt yhden hurjan idean, kun on paljon ollut esillä, että pitäisi olla Suomessa lobbarin rekisteri samalla tavalla kuin vaikka Brysselissä on. Niin mitä olisi semmoinen, että meidän kaikkien korkeiden virkamiesten ja kansanedustajien kalenterit avoimuuden nimissä, se on digitaalisena aikana hyvin helppo järjestää, olisi nähtävissä jälkikäteen. Mä näkisin jokaisen henkilön, jonka kanssa on puhuneet, keneltä se olisi pois, paitsi kansanvallalta. Sinne se olisi pelkkää plussaa. Mitä sanotte? Hyvä ajatus. Oikein hyvä ajatus. Eli ei muuta kuin Google-kalenterit synkkiin vaan. Käytännössä se kannattaisi tehdä esimerkiksi Ylen kanssa kimpassa, koska se, että ne on vaan raakaversiona auki, niin eihän kukaan jaksa ne tutkia, mutta jos joku mediatalo suluissa Yle paneutuu ja jäsentää sen kansalaisille, niin toi voisi olla todellakin avoimuutta lisäävä hyödyllinen temppu. Esitän ajatusta eteenpäin. Joo, mutta hyvä, että tässä syntyy mahtava paneeli, jossa syntyy yksi konkreettinen idea myös, niin se on aina jotenkin plussaa. Joo, kyllä kannatan, että miksei. Ja varmaan tällainen jossain vaiheessa Suomeenkin tulee, että jos se on Brysselissä, niin miksei sitten tämmöisessä avoimessa yhteiskunnassa, niin ennemmin tai myöhemmin tämmöinen varmaan tulee. Ja Ylehän just teki itse asiassa tässä, oliko toissa vuonna lobbarirekisteri-ohjelmaa, jossa Mikaelkin taisi olla mukana. Avasit omat Te kalenterit. twiittaatte niin, että mulla menee Twitter ihan tukkoon, että totta kai isimmin. Niin Se kone räjähtää. Kone räjähtää. Se on aika hyvä itse asiassa, niin kuin parhaimmillaankin usein paneeli on kuitenkin semmoista niin kuin kollektiivista terapiaa. Sen ei ole tarkoitus niin kuin ratkaista asioita, vaan tässä niin kuin just luodaan yhteys ja vuorovaikutuksen dialogi, mutta sieltä saadaan vielä konkreettinen. Tämä oli meidän paneelikeskustelun tämmöinen transponder-ehdotus Putinille, vähän samantapainen. Yksi konkreettinen idea, jota voidaan lähteä toteuttamaan, mikä on mahtava asia. Otetaan yleisökysymyksiä. Onko tullut, hei, Twitter räjähtää, niin siinä heitä nyt pari lisää. Täällä mennään jo askeleen edelle, eli puhutaan viestinnän ja journalismin tulevaisuudesta. Hyvä. Eli lähenevätkö ne vai erkanevatko ne entisestään tulevaisuudessa? Ja jos saan tulkita ensin, mitä puhuttiin aluksi, niin just tämän siirron valumaan trendin takia, niin ne lähenee vai mitä? Raja-aita niin kuin madaltuu ja kaatuu, jolla hämärtyy. Tämä herra tässä vieressä on hyvä esimerkki. Että mä uskon, että journalismin tulevaisuus on journalismin henkilöön liittyvä ikään kuin brändi, koska se on niin helppoa luoda se oma media. Ja kun se brändi liittyy sen journalistin henkilöön, niin se on totaalisen altis kaikille väärinkäytöksille, joka tarkoittaa sitä, että tämmöinen brändäytyvä, voimistuva journalismi, niin se ei voi tehdä mitään kompromissia ikään kuin koskaan, jolloin jos nämä Sannan puhumat journalismin jalot arvot on tavoitteena, niin sitten näyttää siltä, että ne tulee tulevaisuudessa vahvistumaan. Eeva. Siinä mielessä varmaan viestinnän ja journalismin rajat hämärtyy tai lähenee, koska puhun nyt lähinnä varmaan kaupallisesta mediasta. Tiedetään ja on ihan varmaa, että mainosmarkkina ei tule palaamaan sille tasolle, millä se on ollut aikaisemmin. Ja tämän kaupallisen median on keksittävä yksinkertaisesti muita ratkaisuja, että millä se rahoittaa sitten sitä journalismiaan. Ja onnistuuko se? Se on varmaan aika vaikea tehtävä, mutta siinä on lähinnä sitten varmaan se, että mediatalot rupeaa myymään itse jonkunlaista markkinointimateriaalia, ne rupeaa myymään sisältöjä ja sillä mahdollistetaan sitten se varsinaisen journalismin teko ja se, että ne ihmiset, joka on kuitenkin se suurin kuluerä, se on sen median suurin valtti, niin ne pystytään työllistämään. Mutta sori, jos mä vielä niin haastan, että
että voisiko olla mahdollista, että esimerkiksi niin kuin sinä, Eeva, yksilönä olisit ikään kuin primusmoottori jollekin sellaiselle brändille, joka tuottaisi journalismia niin kuin sun tekemänä sun kautta ilman näitä mediataloja siinä välissä? Se on varmaan yksi kehityssuunta Suomessa, mutta tietysti se, että kuinka monta sellaista journalistia ja niin kovaa brändiä naamaa meillä on, jotka sitten oikeasti pystyy itsensä kunnolla elättämään sillä, niin se joukko on aika pieni. Niin pystyisikö, anteeksi tähän väliin, pystyisikö joku bloggari olemaan vaikka just tällainen tulevaisuuden meillähän on yhden meillä hengen on, siis joo, voimakas kansallinenkin brändi siis. Kyllä meillä on näitä uuden nuoria tekijöitä, niin kyllähän ne elättää jo itse asiassa sillä, että itse asiassa tällaista, kun eilen käytiin vähän levotonta ja vilkasta keskustelua, niin itse asiassa muutaman entisen kollegan kanssa tällaisista aiheista puhuttiin ja mietittiin sitä, että voitaisiko me jossain vaiheessa olla myös niin kuin journalisteina yrittäjiä tai olla joku tuotantoyhtiö, ehkä vähän tällaista, mitä Riku tekee, mutta mietittiin myös sitä, että se tekeminen ja se, mitä me tarjottaisiin, ei ole varmaan sitä, mitä me ajatellaan journalismina nyt, koska meidän täytyy keksiä joku muu ansaintalogiikka. Eli sitä siinä levottomasti puhuttiin ja voi olla, että se idea toteutuu, voi olla, että ei toteudu. Ja kyllä mä näen myös tämän, että tämä sisältömarkkinointi, natiivimainonta, tämän tyyppinen kaupallinen yhteistyö tulee lisääntymään entistä enemmän. Yhdysvalloissahan se on jo Suomessa vasta ottaa siihen verrattuna lasten ensiaskeleitaan, mutta että meilläkin koko ajan yleistyy enemmän ja tavallaan journalistinen valta murenee, tulee kansalaisjournalismi entistä enemmän ja tavallaan tämä journalistinen valta menee sitten ehkä yrityksille, markkinointiviestintään. Se on vähän myös tällainen... Ylikansalliset yritykset alkaa tehdä journalistista sisältöä. Joo, kaikkihan firmat haluaa nykyään esimerkiksi UAV-materiaalia, tämmöistä niin kuin journalistiikan näköistä sisältöä myös. Käytännössä niitä valtavalla budjetilla, joo. Se on muuten... Mä oon erittäin huolestunut tästä tilanteesta ja kun kysyttiin sitä, että mistä asioista media vaikenee, niin tämä on yksi asia, mistä mun mielestä puhutaan liian vähän. Miksi sä oot niin huolestunut siitä? Kerro vielä. No sen takia, että journalismin pitäisi olla riippumatonta ja objektiivista ja tämmöisistä intresseistä, niin, jonkun yrityksen intresseistä vapaata, mutta jos aletaan tehdä journalismia yritysten intressien perusteella, niin ei se ole enää journalismia ja tavallaan journalismi menettää siinä sen... Kutsuu toisella nimellä sitä se, että... Sori, mä sanon. Mun päälle. Hei, tästä tulee joku A-talkki, mutta hei, sanon vaan sen, että pointti on toisaalta taas se, että jos se on niin kuin iso firma, joka omilla niin kuin sivuillaan tuottaa kaiken näköistä niin kuin matkailuohjelmaa tai ruokaohjelmaa vastaavaa, niin toisaalta medialukutaito. Eikö yleisö kuitenkin ehkä voisi ymmärtää, että ei tämä ole niin kuin riippumaton journalistiikkaa, tämä on tämän firman oma TV. Ongelma nimenomaan on siinä, että ymmärtääkö. Niin, medialukutaito, kun on tutkittu esimerkiksi nuorilla, niin 20% nuorista oli suhteellisen ok medialukutaito, 80% ei osaa erottaa mainosmaista sisältöä. Kun minullakin on välillä ongelmia, mä oon ammattitoimittaja, niin totta kai ihan tavan kansalaisella... Sitten taas toinen vastaveto tähän on se, mitä tarjotaan myös se, että okei, mutta jos niitä firmoja ei ole vaan yksi, vaan sulla on valtava tuhansittain firmoja, sulla on kuitenkin valtava moninainen niin kuin kanavamäärä, josta sä tietoa suodatat niin kuin, kuluttajalle, niin se keskiarvo kuitenkin pikkuhiljaa muodostuu. Vähän kuin miten Wikipedia rakentuu, lopulta se aika reaaliaikaisesti kuitenkin niin kuin se NS-totuus sitten se johtaa tietysti myös siihen, että just kun tätä esimerkiksi tutkittiin, tämä Saara Juntusen, josta puhuin, tai Laura Juntusen tutkimus, josta puhuin aikaisemminkin, niin hän tutki tätä ja kysyi esimerkiksi politiikan toimittajilta, että mitkä viestii parhaiten, niin ne on sitten kokoomus esimerkiksi puolueista, jolla on suurin viestintäbudjetti. Eli ne, joilla on rahaa, joilla on mahdollisuutta, niin ne saa sitten äänensä paremmin kuuluviin yhteiskunnassa. Ja sitten ne instanssit, joilla ei rahaa välttämättä ole, niin ne jää sitten paitsioon. Joo. Hei, mennään tähän väliin taas yleisökysymyksiin tuolta keskeltä. Valkotukkainen, hopeatukkainen herra. Ja esittelyt päällä vielä. Annu Mentyvaara. Huomasin maininnan, että talouselämälehden päätoimittaja siirtyy tekniikan maailman päätoimittajaksi. Kun tämmöisen arvovaltaisen talousjournalismin edustaja vaihtaa tällaiselle alalle, jossa lehteen, joka perustuu lähinnä niin kuin tuotteiden esittelyyn ja testaamiseen ja tällaiseen, niin voisi kuvitella, että tällainen lehti on erittäin kovan lobbauksen kohteena. Että missä määrin te näette tässä tämmöistä journalistisen etiikan ja tämmöisen tuoteesittelyn välistä ristiriitaa, kun tunnettu päätoimittaja ottaa tämän tehtävän vastaan? Okei. Kuka tähän haluaa napata? Eeva.
No mä en tietenkään niin Ruokasen sielunmaisemaa tunne enkä tiedä, että miksi se teki, mutta kyllähän nyt tekniikan maailma toimii ja elää ainoastaan sillä, että se on erittäin riippumaton. Se on erittäin tunnettu siitä, että se tekee nämä testinsä todella niin kuin tarkasti, että en mä nyt tässä näe ainakaan tapauksessa. Ja Reijon jollain lailla tuntien, niin hän on myös erittäin tinkimätön niin kuin ihminen journalistina. Ja Reijon tuntija hän tykkää myös masinoista, koneista ja niin, voi olla, että hänkin on halunnut sitten kokeilla jotain uutta. Ihmisethän tekee vähän tällaisia siirtoja nykyään, että ne ei pysy syntymästä hautaan asti yhdessä ja samassa työpaikassa. Tämän Ruokasen liike ja siirtyminen tekniikan maailman päätoimittajaksi oli mun mielestä nerokkuudessaan ennen näkemätön. No ehkä vähän liioittelen, mutta fiksu, oikein fiksu. Nimittäin tässä digitaalisessa ajassa tänne Petteri kanssa sillä härpättimellä segveillä tultiin ja nyt sitten joku miettii, että pitäisikö ostaa Elon Muskilta Tesla sähköauto ja sitten on näitä koptereita, jotka tuo ihmisen oluet kotiin ja niin edelleen. Jos katsoo vähänkin eteenpäin, niin suurin osa mielenkiintoisista asioista liittyykin teknologiaan, ei enää talouteen. Et jos tämä mennyt vuosikymmen oli tämmöinen talouden ja pankkikriisin vuosikymmen, niin mä uskon, että tämä seuraava on teknologian. Tämä, mitä Elon Musk tekee etunenässä, se on se kiinnostava juttu. Ja saattaa olla, että Ruokanen niin haistoi tämän ja halusi lähteä siihen maailmaan. Ja juuri niin kuin Peter tässä hyvin kiteytti, tekniikan maailma on huikea luettu. Musta tuntuu, että kansainvälisesti käy ainutlaatuinen ilmiö. Sillä hetkellä, kun ne alkaa tuotesijoitteleen, niin se uskottavuus häipyy, jolloin siellä se tavallaan niin kuin aito journalismi on niin kuin varmaan tarpeellisempaa kuin monessa muussa julkaisussa. Tässä oli Eeva, kun sanoi sen, mutta hei, se on hyvä, tuli myös toistamiseen esille tämä jäävyyshomma, että Mikaelin kanssa tulin yhden panelistin kanssa tänne kimpassa, mutta se on kerrottu. Se on niin kuin, me ei pimitetä sitä tietoa, että jos syntyy jäävyysproblematiikkaa, niin... Ja siinä ei ollut mitään sopimatonta juttelua tai koskettelua tai muutakaan. Ei, mä vitsailin siellä vanhassa paikassa, että mä tuun reppuselässä, kun Mika vetää segveillä, mutta ei me tehty oikeasti sitä. Sieltä. Journalismi näyttää olevan pyhää ja kunnon journalisti ei ota vastaan mitään tiedotetta, koska se on lobbausta. Samaan aikaan niin kuin täällä kuullaan, että esimerkiksi TTIP:stä ei tiedetä yhtään mitään. Ja tuntuu, että tietyt tiedotteet journalistit ottaa aina vastaan ja tiettyjen tahojen ei koskaan. Niin olisiko tässä joku sellainen peilin katsomisen paikka, että jos jostain asiasta ei mitään tiedä, niin ehkä niin kuin sellaisia tiedotteita voisi lukea enemmän? Joo, toki näin se totta kai pitäisi olla. Tähän nopeasti omasta taustasta tosiaan rikostoimittajana, niin myöhemmin toki olen myös kokeneempi ja iäkkäämpi. Mutta myöhemmin olen monta kertaa miettinyt, että tuliko otettua poliisien sanomiset liian vakavasti ja tuliko jätettyä kyseenalaistamatta poliisin kantaa aika monesti. Onko rikostoimittajat niin poliisien kavereita ja urheilutoimittajat urheilijoiden kavereita? Että tästä on puhuttu. Mä luulen, että kyllä se urheilussa vielä isompi se vuorovaikutus on. Ja sitten mennään viihdejournalismiin, niin kuin Arto Salminen hienossa lyhyeksi jääneessä kirjailijaurassaan tuo todella, että kaikki ne syö samasta pöydästä, ne missit, jotka potkitaan tittelit pihalle ja sitten toisaalta ne, jotka paheksuu tai jollain tavalla leikkii sitä moralistia siellä toimituksessa. Mutta tämä sanoin, että peilin katsomisen paikka ilman muuta. Olenko itsekin ollut esimerkiksi lietsomassa pelon ilmapiiriä uutisoimalla näistä rikoksista? Onko se ollut välttämätöntä kertoa jokaisesta asiasta niin tarkasti tai niin pitkästi, koska tutkimusten mukaan ihmiset pelkää enemmän kuin koskaan, vaikka siihen itse asiassa on vähemmän syytä kuin koskaan. Yksi hyvä esimerkki on se, kuinka Itämafian piti tulla ja syödä koko maa aikoinaan. Se oli tähän osoittautu kanssa aika hiettavalla tai vaikka moottoripyöräkerhojen kauhut. On hyvä miettiä, että onko ne ihan kuitenkaan ihan niinkään kuin usein poliisi antaa ymmärtää. Aarnio-keissi on nyt tuonut meille tähän näkyville sen, että asiat ei ehkä ole ihan niin puhtoisesti aina kuin me halutaan ajatella. Tai Eeva, politiikan toimittajat, poliitikon kavereita. Niin, että onko poliitikot mun kavereita tai oliko mun kavereita? No ei ollut kyllä, mutta kyllä mä niin kuin muutaman kanssa kaljalla on käynyt ja syömässä ja siitä huolimatta pystyy mielestäni sitä tekemään työn ihan säällisesti. Mutta se muuttui varmaan, että Sanna voi tämän allekirjoittaa, että ehkä ne suhteet oli läheisemmät silloin vielä Kekkosen Koiviston aikana, mutta sitten se suunta ja toiminta meni niin kuin todella terveeseen suuntaan ehkä meidän aikoina. Enemmänkin politiikatoimittajilla on tietynlainen tämmöinen kitka koko ajan poliitikkojen kanssa, että ei välttämättä... Joo, ne suhteet ei ole monesti kauhean lämpimät eikä helpot. Tuohon vielä liittyen tähän yleisökysymykseen, jos kysyttiin näistä, että kenen tiedotteita luetaan ja kenen tiedotteita julkaistaan, niin se on kyllä ihan mielenkiintoinen kysymys, että siellä niin kuin viestintäpuolella
niin aika useinhan sitä yritetään saada niin kuin tiettyjä omia asiantuntijoita esimerkiksi mediassa näkyviin ja heitä niin kuin nostaa esiin. Et ei niinkään niin, että tässäkin kun mietitään, että toimittajia, niin kaikki tuntee toimittajat, mutta kukaan ei varmasti tiedä, että kuka tämä yksi heppu täällä on, joka istuu juttelemassa. Et ei tiedottajat näy, vaan siellä pyritään nostamaan niitä omien yritysten, organisaatioiden asiantuntijoita. Ja se on mielenkiintoinen kysymys, että kenestä tulee asiantuntija ja kenen ääni kuuluu. Ja mistä ne tulee ne päivystävät dosentit, joille aina soitetaan? Siinäkin on vähän henkilöbrändäämistä, myös tämmöisen tahattoman henkilöbrändäämisen. Joku onnistuu myös brändäämään itseään, vaikka ei kauhean tietoisesti tekisi, vaan sen takia, että näyttää erilaiselta, nimi on erikoinen, heittää silloin tällöin muutaman erikoisen jotain. Mutta hei, yleisöäänestyshomma tähän väliin vielä. Kun puhuttiin äsken siitä, luotatko suomalaiseen mediaan, niin luotatko siihen, mitä suomalaiset yritykset toiminnastaan kertovat? Vihreä, jos luotatte yritysten kertomaan, punasta, jos ette. Tämä nyt on yleistystä taas. Okei, kuitenkin siis peruslähtökohta on se, että ei luoteta niin kuin yritysten kertomiseen sen takia, että heillä on oma agendansa, eivätkä pyri ehkä noin niin kuin rakenteellisesti objektiiviseen kerrontaan. Heta, miten kommentoit? Niin, toisaalta sitten taas yrityksillä nimenomaan on se oma agenda ja oma tehtävä. Yrityksellä on joku missio, miksi se on olemassa, on tietty visio, minne ollaan menossa ja sitten on strategia, ne keinot, millä siihen pyritään. Ja viestintä tukee kaikkea sitä toimintaa, minkä takia se yritys on olemassa. Ja siinä mielessä, kun me saadaan se läpinäkyväksi, että miten siellä toimitaan siellä yrityksessä, niin ei tässä pitäisi olla mun mielestä mitään ongelmaa. Eli tulevaisuus siltä osin uskot, että se tulee näyttää paremmalta? Tulevaisuus? Joo, kyllä. Tämmöinen erikoinen ilmiö, joka nyt on tietenkin väistymässä, on se, että meillä on aika siis visionäärisiä, fiksuja toimitusjohtajia, jotka haluaisi kertoa maailmalle, miten menee. Mutta ennen kuin he pääsee kertomaan maailmalle, niin sitten sen yrityksen viestintä tulee siihen väliin. Ja ne sotkee sen toimitusjohtajan kirkkaat asiat semmoiseksi, mitä sä sanoitkaan, musakkia. Siis semmoista ihme diipadaapa tekstiä, josta ei niinku saa mitään otetta. Tämä on kyllä täysin päinvastoin useinkin. Nimenomaan niin, että siellä viestinnässä yritetään saada niitä ihmisiä rohkaistua siihen, että he uskaltaa puhua. Ja just se, mitä varmaan säkin teet siinä sparrauksessa, niin yrität saada ihmisiä rohkeasti sanomaan omaa sanomaa. Mä oon nyt jotenkin tämmöinen Martti Ahtisaari tai niin kuin sosiaalidemokraatti, että mä allekirjoitan teidän molempien väitteitä. Molemman suuntaista tapahtuu. Eli se, että mä tiedän, että on firmoja, jossa niin kuin viestintä on nykyaikana ja se haluaisi enempi avoimuutta, mutta sitten se organisaatio itse on mielellään niin kuin hiljaa ja on väritön ja ne lausunnot on todella tylsiä. Mutta on myös tätä, että pitäisi päästää ne toimarit ja muut irti ja kannustaa heitä enempi, että ne osallistuisivat tähän yhteiskuntakeskusteluun. Niin kuin mä sanoin, niin tämä meidän kuva on liian kapea ja vähän liian synkkäkin taloudesta, koska kyllä Suomessa tapahtuu hyviäkin asioita. Näihin liittyen asia, mikä on nostettu aikaisemminkin esille, medialukutaito, sen merkitystä ei voi liikaa painottaa. Ja sitten toinen asia, mikä mun mielestä Suomesta puuttuu, on pressiklubi on Ylellä hyvä ja siihen liittyen myös sosiaalisessa mediassa aika kivasti läsnä, mutta aika vähissä on suomalainen mediakritiikki. Täällä ei uskalleta, niin kuin Miikkakin sanoi, ei haluta oikein korppiin silmään onkin. Mun mielestä siihen pitäisi tulla muutos. Se liittyy tähän avoimuuteen, se liittyy tähän keskusteluvuuteen. Juuri se on siihen virkistävää. Parhaat asiat irti sieltä tulevaisuudessa. Eeva, haluatko kommentoida? Ei kommenttia, mutta kyllä siis pressiklubia ei toivottavasti lopeteta ja tällaisille muillekin ohjelmille tai mediakritiikille on ilman muuta olisi Suomessa sijaa. Hei, mä yhden kysymyksen vielä äänestyttää. Onko ok, että vaihdetaan puolta työuran aikana? Tällä tavalla ikään kuin rajan toiselle puolelle. Onko se jees? Joo. Sainko mä nyt niinku Sä sait synninpäästö, kyllä. No niin, hyvä. Kyllä. Joo. Mulla oli nimittäin verenpaine oli aika korkealla siinä vaiheessa, kun mä näin tämän keskustelun otsikon, mutta tämä on ollut terapeuttista. Nyt Se näkee Eevalla, kun tuli semmoinen joo. kortisolitaso. Nyt mä viimeistään voin nukkua sitten yön ilmeisesti hyvin. Hei, ota yleisökysymys. Vähän aikaa jäljellä, pari minuuttia vielä, ennen kuin siinä tulee tänne takaisin lavalle vähän myös omasta puolestaan räppäämään ja kiittämään. Niin ottaa ainakin yksi kysymys tähän väliin katoessa. Tästä edestä nyt saadaan kans niin ihan virallinen toimittaja valtakunnan mediasta.
kommentoimaan. Joo, kiitos. Mä oon Marja-Sannikka Ylestä, moikka. Mä oikeastaan kiinnosti vähän se, että musta me ollaan ehkä puhuttu aika vähän tuosta uhkaosiosta. Että Sanna, sä sanoit kuitenkin, että sä oot niinku tosi huolissaan siitä, että osa siitä viestistä välittyy sinne, missä siitä on maksettu sen lähettämisestä. Mua kiinnostaa tietää, että ootteko te muut? Et koska tässä on todisteltu monen otteeseen sitä, että se niinku resurssit vähenee sieltä journalismista ja sitten sitä tulee sinne, mistä Mikael puhui tosi hyvin, siitä niinku sinne tarinoiden kertomiseen. Niin ootteko te siitä huolissaan? Muut kuin Sanna oli. No, kyllä mä oon ainakin. Kyllä mä allekirjoitan Sanna huolen. Ja kyllä mä joudun sitä itsekin miettimään, jos meillä on ollut vaikka asiakkaita, joita me ollaan autettu viestinnässä, niin me ollaan vedetty aika tiukkaan raja. Että ihan kaikkea perseestä perämoottoriin en lähde myymään. Että kyllä se on niin kuin esimerkiksi mulla on ollut aika selkeä, että se on ollut tiettyjä asioita, jotka on ollut mun mielestä yhteiskunnallisesti tärkeitä. Tai liittynyt johonkin muun osaamiseen, vaikkapa se, että ulkoministeriö on tarvinnut apua matkustusturvallisuuden tietoisuuden lisäämisessä. Se on mulla ollut aika helppoa, että no, sen mä voin ottaa asiakkaaksi, mutta sitten jos tulisikin vaikka ydinvoimayhtiö tai lihafirma tai joku muu, niin joutuisin miettimään sitä asiaa vähän toisella tavalla. Vaikka mä saattaisin olla asiasta vähän neutraalikin mielipide, niin silti mä joutuisin miettimään tätä asiaa. En joudu miettimään, koska olen oma itseni herra. Helppoa mulle, ymmärrän, ei kaikille muille. Mutta se on taas hyvä kysymys siinä, että me ollaan myös, tiedetään käsite kampanjajournalismi, että kuitenkin siinä, että joko yksin tai porukalla lähdetään, ei välttämättä mitään nyt niin kuin näin tuotetta tai konkreettista tavaraa, mutta jotain just ideaa, esimerkiksi Hesari ja moni muu media lähti EUta ajamaan silloin ennen äänestystä. Tämä kampanjajournalismi, kuitenkin tehdään journalismia, mutta selvästi kampanjoidaan jonkun asian puolesta. Se on taas toisella puolella rajaetaan. Yksi näkökulma, siis josta mä oon huolissani tuosta, on se, että tavallaan tämä manipulaatio on vahvistumassa täällä valtiotasolla. Et paljon on puhuttu tästä Irakin jälkimmäisestä sodasta, mikä oli totta, mikä ei. Varmaankin se, mitä tapahtuu Ukrainassa ja Krimissä, on osoittanut, miten intensiivisesti ja osaavasti valtiot pyrkii tätä manipuloimaan. Ja siinä vaiheessa, kun tämä tulee pahenemaan, jossa tosiaan tämmöinen kuin valtion resurssien osaaminen on siinä jo käytössä, niin se on ehkä se huolestuttavin skenaario. Se, että yritykset vähän tuommoista, musta tuntuu, että sitä mä en näe niin suurena uhkana, kun sitä nyt on tapahtunut maailman sivu. Ja kaikki ehkä odottaa sitä niin kuin yrityksiltä. Voi olla siinä pieni ero ehkä siinäkin verrattuna valtioihin. Joo, Mä en haluaisi elää sellaisessa maailmassa, missä saisin lukea pelkästään brändien tuottamaa sisältöä. Mä haluan, että mulle tehdään myös hyvää journalismia. Olen myös valmis maksamaan siitä. Mutta nyt mulla hukkuu ajatus, mutta niin, siis en haluaisi pelkästään brändien tuottamaa sisältöä, mutta siis se mikä vähän huolestuttaa, niin on tämä tietty kuplautuminen. Et siihen tarvitaan myös mediaa, että meillä ei sitten synny pelkästään niitä pieniä erillisiä kuplia, joissa vaan se samanmielisten sisältö pyörii ja saadaan vain niitä niin kuin omaa mielipidettä tukevia sisältöjä, tukevia argumentteja. Siinä mun mielestä niin kuin riippumaton journalismi on äärimmäisen tärkeää, että kyetään rakentamaan jonkunnäköistä yhteistä ja tiedätkö mitä hei, ennen kukaan sanoo mitään muuta. Te olette kuitenkin nyt niin kuin tämän paneelin maksava järjestävä taho, niin sä sait viimeisen sanan, mutta mäkin kerron tämän avoimesti, että tämä oli syy, miksi sulla annettiin viimeisen sanan. Ja se on musta ihan fair play, että kun avoimesti kerrotaan, mitä tehdään. Se ei ole niin kauhean paha silloin. Hei, kello on itse asiassa jo 45. Mä tiedän Suomi-areenan periaatteiden mukaisesti, niin pitäisi lopettaa aika niin kuin ajoissa, joten mä luulen melkein, että siinä sun olisi vuoro tulla nyt täppäämään tämä oma lopetuksessa. Hei, kiitos. Mielellä olisi otettu kaikki yleisökysymykset myös tähän samaan porukkaan, mutta aika, resurssi. Kiitos. Vielä yksi kysymys mua kiinnostaisi, koska teillä on nuo paperit, niin nopea äänestys. Luotatteko omaan medialukutaitoonne tai suomalaisten medialukutaitoon? Hyvä Tässä kysymys. puhuttiin siitä. Luottamus, vihreä, punainen, en luota. Oikein, mutta luotatteko omaan medialukutaitoon? No joo, okei. Tämä on tietysti vaikeeta. Tämä on näitä vaikeita elämänkysymyksiä. Mutta siis vihreätä näkyy paljon, vähän punasta. Eli mielenkiintoista. Meillä on niin pro-ammattilaisia viestiöitä ja journalisteja, että ei tiedä, että kuka vetää ketäkin kuin pässien narusta. Mutta kiitos tosi paljon keskustelijoille.
aivan mahtava keskustelu. Kiitos Akava erityisalojen ja Viesti ry:n puolesta. Meillä tosiaan tämä keskustelu tulee videoklippinä Akava erityisalojen ja Viesti ry:n nettisivuille. Ja tosiaan Facebook-livestriimikin siellä pitäisi jossakin vielä olla olemassa. Kiitos tästä ja mukavaa Suomi Areena-viikkoa. Kiitos. Kiitos.